HPK:n päävalmentaja Janno Pikkarainen tiistain Jukurit voiton jälkeen HPK:n myyntipäällikkö Pasi Järvinen totesi, että ei nämä mitkään kauneuskilpailut ole. Onko päävalmentaja samaa mieltä? Kuka se Pasi Järvinen on? Kyllä se on ihan samaa mieltä. Mieltä, että ei me pelattu kovin hyvin tiistaina ja pisteet saatiin kuitenkin ja se on se tärkeä asia. Niin kuinka tärkeää se on, että vähän heikommallakin, eli heikompaakin päivänä pisteitä saadaan? No kyllä, se osoittaa joukkueesta semmoista sitkeyttä ja venymistä ja tietyllä tavalla niin pystyttiin kuitenkin puolustamaan sitä ydinaluutta aika hyvin ja Edi pelasi maalissa hyvin, niin se antoi meille sen mahdollisuuden. Ja kyllähän niin faktisesti on sanottava se, että enemmän on saatu pisteitä, mitä tilastojen mukaan on ansaittu koko tänä aikana. 25 pelistä 50 pistettä, niin se on iso määrä ja siihen pitää olla tyytyväinen ja monesti on jouduttu venymään. No, HPK:lla on pitkään ollut tilanne, jossa kokoonpanosta puuttuu loukkaantumista ja pelikieltojen takia porukkaa nyt viimeisenä Otto Latvala sairastuvalle. Miten näkisit, miten muut pelaajat on vastanneet huutoon, kun roolit on vähän muuttunut? No kyllä ihan hyvin. Että ehkä tuo keskikaista on se, mikä on niin kuin se, mikä on eniten kärsinyt kolhuja ja tietenkin se sentteri on haussa vielä. Niin mutta digipalaminen on siinä mielessä erittäin iso juttu, varsinkin kun on vahva lukko vastassa. HPK on ottanut voiton Rauman Lukosta tällä kaudella molemmista otteluista. Ensin jatkoilla ja sitten voittolaukauksilla. Millaisia otteluita noi oli ja miksi ne venyi vähän ylitöiksi? No se oli huono lähtö meillä Raumalla ja tietenkin tasaisia pelejä. Pitää tietysti muistaa, että meillä on viime vuoden mestari vastassa ja se on erittäin vahvassa vireessä. 8 voittoa ottanut tuossa ja niin on todella vahva pelaajamateriaali. Ne oli loistavat voitot meiltä ja heillä oli vähän huonompi tilanne silloin ja nyt he on ottanut 8 voittoa putkeen, niin on aivan eri maailma. No toi keskiosasto sarjataulukossa on todella tiukka. Kuinka tärkeistä pisteistä pelataan esimerkiksi tänä iltana? Kyllä, jokainen piste on tällä hetkellä tärkeä ja tietenkin määrittää sitä tulevaa ja sitä sijoitusta. Että ei tässä niinku turhia pisteitä tässä ei ole. Jos et nyt ihan kaikkea paljasta, niin kerro vähän sotasuunnitelmasta illaksi, millaisia asioita haluatte nähdä tänään. No kyllä, jos nyt tiistaihin ajattelen, niin se puolustaminen vielä paremmin pitää pystyä puolustamaan ja ennen kaikkea kiekolla pelata paremmin. Että mitä enemmän ollaan kiekossa, niin sen parempi ja ennen kaikkea päästä sinne hyökkäyspäähän. Että onko vahva myllyttää päätypeliä tällä hetkellä, ne pitää saada minimoitua. Kiitos, että sen Pepe. Kiitos.